Moi taas. Mulla on tässä tarjous, on lähdössä asiakkaalle ja tätä olisi kyllä mukavampi käydä asiakkaan kanssa yhdessä PowerPointilta kuin lukien tätä Word-tekstiä, joka heille on toimitettu. Mä teen tästä nyt PowerPointin. Se onnistuu ihan hienosti, jos tässä asiakirjassa on käytetty näitä otsikkotyylejä, niin kuin täällä on käytetty. Eli mennään tuonne PowerPointin puolelle. Täällä on aloittanut jo esityksen ja tosiaan me voidaan tuoda sieltä Wordistä tekstiä tänne puolelle. Se oli tuo. Ja se muodostaa niistä otsikoista ihan hienosti tänne näitä dioja, niin kuin huomaatte, mutta muotoiluiden kanssa käy vähän huonosti. Eli valitsen koko tämän esityksen Ctrl-A näppäinyhdistelmällä ja teen tuon tämmöisen palautuksen, eli resetoinnin, ja tämän jälkeen asiat on ihan kunnossa. Yksi ylimääräinen dia tänne on jäänyt, otetaan se pois ja sitten vaihdetaan tämä ensimmäinen nyt sitten otsikkodiaksi. Ja ihan tuolla ensimmäisellä varsinaisella dialla niin puhutaan tuosta asiakkaan lähtötilanteesta ja tilanne on periaatteessa semmoinen, että kaikki nämä alla mainitut aiheuttavat sitten tuota koulutustarvetta, joten tästä voisi vaikka tehdä tuommoisen vähän havainnollisemman smart artin. Miltäköhän tämä näyttäisi? No, aika huonolta. Vaihdan ton vielä. Toi saattaisi olla tähän tilanteeseen sopiva ja niin se näyttääkin ihan tuommoinen havainnollinen esitysmuoto. Lisäksi sitten seuraavalla dialla niin on aivan liian paljon asiaa. Tämä olisi hyvä jakaa useammaksi diaksi. Ja se oikeastaan tapahtuu mukavammin sitten tuolla jäsennyspuolella. Eli laitetaanpas tuohon kohtaan, nostetaan vähän ylemmälle tasolle nostetaan samalla tavalla myöskin tuota, niin niistä sitten muodostuu omat diansa ja nyt näyttäisi sitten jo paremmalta. Ehkä me erotutaan muista vähän paremmin, jos laitetaan tänne kasvot mukaan. Eli käytän tässäkin Smart Artia ja haetaan tonne nyt ihan naamat näille henkilöille. Otetaan tuosta vielä toi Tarjakin mukaan ja sitten tietenkin vielä Keijo. Näin, hyvä juttu. Ja seuraavalla dialla sitten kun puhutaan projektin vaiheista, niin periaatteessa kyllähän tämänkin voisi tämmöisenä Smart Art-kaaviona esittää, että ne vaiheet sieltä niin kuin selkeämmin erottuisivat. Kustannusarviota sitten vielä kaivattaisiin tänne kaaviona, eli voisin tämän asettelun vaihtaa tuommoiseksi otsikko- ja sisältöasetteluksi, jotta sitten sen kaavion voi tuonne lisätä, mutta käydään nyt ensin tuolta Wordin puolelta kopioimassa. Eli Wordistä löytyy, mennään ihan etsimään täältä, niin täällä oli se kustannusarvio jossain, no siinähän se onkin, eli kopioidaanpas tämä ja viedään sinne PowerPointin puolelle, eli tehdään tuohon toi kaavio, olkoon vaikka ympyrä, niin nähdään miten ne kustannukset jakautuu ja tuohon Ctrl-V:llä sitten tuon nämä tiedot. Hyvä juttu. Ja tätä nyt vielä täytyy vähän hioa, että pitää sitten pohtia, että millä tavalla siellä esimerkiksi näytetään noita lukuja ja muotoillaan niitä, mutta mä teen tuota viimeistelyä sitten ihan lopuksi. Tässä on nyt erilaisia aiheita, joita käydään läpi esityksessä. Ehkä nämä olisi hyvä tuommoisena agendana tuonne ihan esityksen alkuun laittaa, että jos mä sinne uuden dian laitan ja sitten mä haluaisin kopioida näiden muiden diojen otsikot sinne, niin tehdäänpä niin, että kutistetaan ihan noi kaikki diat niin, että pelkät otsikot näkyisi tässä ja nämä voisin vaikka sitten kopioida tuonne dialle, laitetaan tähän. Ja otsikkona voisi olla sitten agenda. Ja loppujen lopuksi näyttää itse asiassa aika hyvältä. Eli agenda, meillä on toi asiakkaan lähtötilanne, keskustellaan näistä aiheista, projektin asiantuntijoista, vaiheistuksesta, kustannuksista ja sitten vielä meillä on muutamia muitakin aiheita.